Hyvää huomenta ja tervetuloa teknologiateollisuuden vuoden ensimmäiseen talouskatsaukseen. Kerromme teille tänään, että tällä hetkellä talouskehityksen suunta näyttää oikealta. Kaksi suurta laivatilausta vetivät teknologiateollisuuden tilaukset Suomessa vahvaan kasvuun loppuvuodesta. Jos laivatilauksia ei oteta huomioon, tilauskanta ja uudet tilaukset pysyvät samalla tasolla kuin viime vuoden keväällä. Alan näkymät kuluvalle vuodelle ovat toiveikkaat. Maailmantalous kasvaa vahvasti, tarjouspyyntöjä on liikkeellä ja liikevaihdon arvioidaan olevan keväällä suurempi kuin viime vuonna vastaavaan aikaan. Teollisuuden liikevaihto Suomessa oli 24 miljardia euroa pienempi kuin vuonna 2008 ja teollisuuden työpaikkoja 93 000 vähemmän. Tilannetta selittää ennen kaikkea se, että suuryritysten tuotanto ja liikevaihto Suomessa ovat vähentyneet ja se heijastui myös alihankkijoiden tilanteeseen. Tässä tapauksessa termi luova tuho voidaan unohtaa, sillä suuryritykset ovat kasvaneet Suomen sijasta muualla maailmassa. On myös muistettava, että alan yritysten tilanne poikkeaa hyvin suuresti toisistaan. Teknologiateollisuuden hallituksen kokouksessa viime viikolla jäsenyrityksen eroamisia ja liittymisiä käsiteltäessä edelleen lähes ainoa eron syy Teknologiateollisuus ry:n jäsenyydestä on konkurssi tai fuusio. Onneksi meillä on myös hienoja kasvutarinoita. Kiitos mielenkiinnostanne. Palataan asiaan samalla kanavalla 3 kuukauden kuluttua.